Kiosra. Mä oon tällä tsekkaa Facebookista. Nyt se on se Red Card. Boom! Se Red Card. Sanoisitko se on valmis? No niin, eli moikka! Eli me ollaan täällä reenaamassa. Tällä kertaa meitä on vaan kaksi, koska meidän pepsu on kipeänä. Muistelija pepsulle. Me viime keikka Nokialla meni aivan mahtavasti. Yleisö, kaikki kannustajajoukot siellä, aivan mahtavaa. Ja WC Nokia vielä voitti pelin. Ensi keskiviikkona Lepongissa Red Cup bileet. Host Kevin Tandu. TM The Madness. Star.